Kuukkanen lähtee ajamaan, saa vapaata väylää ja nostaa 2 pistettä ja kohdallemään avauspiste tähän. Kuukkanen pelaa Conlille, Conley vastaan Dime. Conley löytää hyvin korille leikkaavan Colemanin ja Coleman 2 pistettä. Edwards löytää Colemanin, Coleman aivan vapaana kaaren takaa. Brian Coleman 3 pistettä jaksosta. Salberg lähtee ajamaan, mutta Martinen torjuu tuon heiton rajaa. Coleman lähtee vaikkaan heiton rajaamaan estelystä huolimatta, mutta kova kori Brian Colemanille. Deanin korilla jo ajan tukki rajaamaan, mutta Brian Coleman 3-4 minuuttia pelattu toisesta jaksosta. Edwardsin heitto ohi, mutta Conley taistelee hyökkäys löypallot ja nostaa 2. Dean tulee kentälle. Dean. Kuukkanen. 3 pistettä. Sukkana koriin. 1,5 minuuttia jäljellä. Kuukkanen käyttää nuolen virran screenin. Lähtee step back kolmoseen. Ja kolmas perättäinen kolmonen. Topias Kuukkaselle. Jelks antaa Edwardsille. Edwards lähtee hyökkäämään Conleylle. Huolimattomaksi. Jelks kaaren takaa. Sisään. Nopea hyökkäys. Kun korihaet prässäsi koko kentältä, niin Urabasket hienosti tuon prässin purkasi. Kuukkanen aivan vapaana ja näitä etäisyyksiltä hän koittaa tietenkin kolmosta. Korihaet tulee nopeasti toisen päähän, Coleman kokeilee kaaren takaa ja korihaet. Conley tekee Edwardsille screenin, Edwards löytää Conleyn, Conley on aivan vapaana hetken. Pieni pomppu ja harjoitus lähtee hyökkäämään, mutta pomppu jää hiukan vajaksi ja näin donkki etu rautaan. Kuukkanen 3 pistettä! Kuukkanen. Aivan liekeissä tämä herra. Edwards läkkää. Ja pieni harjoitus siinä. Nopeasti loppuun asti antaa Conleylle. Conley 2 pistettä summerin soidessa. Edwards avaamassa päätyrajaa. Kuukkanen pitkä kakkonen. Sukkana koriin. Kuukkanen jatkaa hyviä otteitaan. Edwards avaa Jelksille, Jelks aivan vapaana. Ja sukkana koriin, Stefan Jelks. Myös toinen ohi, Jelks kaapin levypallot korihalle ja korjat tulee nopeasti toisen päähän. Kuukkanen antaa Colemanille Coleman, 3 pistettä. Robe Vinnikkalan avauspisteet Korisliigassa syntyvät vapaa heitosta. Mies nuolenvirran screenin, Kuukkanen ottaa Laineelle, Laine kokeilee kolmosta ja Laineen avauspisteet tällä kaudella Korisliigassa.